Niin pieni hetki, mä jaan täältä teille tätä. Ja nyt meillä on tässä vähän lämmittelykysymyksiä ja muutosta puhutaan tänään. Tämä on mulle itselleni aika ajankohtainen asia, kun viime vuonna mä just eilen laskin, että muutin ainakin 5 tai 6 kertaa ja sitten vuoden lopussa täytyy muuttaa ainakin 1 kerran taas tänä vuonna. Et milloin olet, Veera, muuttanut viimeksi? Olen muuttanut viimeksi 3 kuukautta sitten. Okei. Okay. Venäjältä Suomeen. Joo. Meniks muutto hyvin? Joo. Joo, on hyvin, on onnistu. Joo. Oliko sulla apua? Ei minä itse. Ja minä ja minun lapsen kanssa. Okei. Okay. Joo. No mutta sulla oli, onko sulla isot lapset? Minulla on kaikki poika. 13, 14 ja 9. No niin, joo, isot pojat varmasti voivat jo. Se on auto minua. Joo, hyvä. Joo. Tykkäätkö Veera muuttamisesta? Ei, koska se on vähän vaikea asia. Tarvitsee pakata tavaroita ja ostaa lipuja. Ajatella ja suunnitella paljon asia etukäteen. Vähän vaikea. Täytyy suunnitella paljon. Entäs Dima, milloin sä olet muuttanut viimeksi? Viimeksi minä muutin viime vuonna. Ja minun seuraavan muutos on 2 viikkoa päästä. Okei. Ootko sä valmistautunut jo? Oletko pakannut? Ei nyt, mutta mä olen alkanut jo pakkasta. Joo, okei. Pikkuhiljaa ja täytyy tietysti monta asiaa tehdä, että joo. Muutatko sä kauas? Onko sun uusi asunto lähellä, missä sä asut nyt? Kuinka monta kilometriä? Ei, se on yli 200 kilometriä. Joo. Minä muutan Raumalta Espooseen. Joo. Espoo on aika kaunis paikka. Onko sulla rauhallinen asunto? Joo, minä tykkään Espoosta. Minä olen asunut siellä noin 3 vuotta. Se on tuttu paikka sitten. Sä tiedät, mihin sä menet. Joo, se on aika kiva, vaikka se on iso kaupunki, niin sitten kuitenkin, no iso ja iso Suomessa ei ole isoja kaupunkeja, mutta kuitenkin se on. Se ei näytä isolta, kun siellä on aika vihreää. Joo, entäs Tao, milloin sä oot muuttanut viimeksi? Minä muutti 2 vuotta sitten Vinkimäestä Kalasatamaan. Mikä Vinkimäki? Joo, Vinkimäestä, joo. Joo. No Kalasatama on myös ihana. Se on tosi kaunis paikka. Joo. Tykkäätkö? Kesällä varsinkin. Joo, kun kyllä. 2 vuotta sitten se oli talvella. Täällä ei ollut mitään. Ihan pelkää tämän rakennuksia. Ja silloin oli vähän ihmeessä, mutta kuitenkin sitten kesällä, kun minä näin merta, niin se voi ihanaa. Ja sitten mustikamaa. Ja sen korkea saari ihan lehden.
Kyllä, joo. Käytkö sä myös niissä? Joo, joka päivä. Keville, joo. Mustika maassa. Okei, joo. Onko siellä mustikoita? En huomannut. Hyvä kysymys. Pitää katsoa. Joo, ehkä ei. Joo. Mutta ehkä on ollut joskus historiassa, joskus aikaisemmin. Että niin, ehkä. Mutta ei näe ihmisiä, jotka poimivat. Niin, joo, kyllä. No ihan kysymys kaikille, niin mitä asioita täytyy muistaa, kun muuttaa? Nyt ehkä Nimalle vinkkejä, kun sä olet just muuttamassa. Mitkä on tärkeitä asioita muistaa? Jaa, minulla on yksi tärkeä vinkki. Jos sinä voit muuttaa uuden asunnon, sinun pitää muistaa tehdä electricity-sopimus etukäteen. Mm. Kyllä, se ei ole kivaa, jos sitten muutat ja ei ole valoja ja ei ole sähköjä, niin joo. Sä varmaan irtisanoitko sä sun vanhan sopimuksen vanhassa asunnossa? Irtisanoa vanha ja sitten tehdä uusi. Eks niin? Onko sulla sama sähköyhtiö nyt kuin vanhassa asunnossa ja uudessa asunnossa? Ei, minulla on sopimus, mutta uuden sopimuksen on eri yrityksen kanssa. Joo. Eri yrityksessä. Joo. Mikä oli kilpailutitko sä? Mikä oli sulle paras sähköfirma tällä hetkellä? Minusta paras firma on Helen, joo. Koska se on tosi hyvä hinta ja minä tykkään Helen sovellus. Joo, hyvä sovellus. Joo, hyvä appi. Joo. On helppo seurata. Joo, okei, hyvä. No, mitä tapahtuu, jos et muista tehdä muuttoilmoitusta? Mitä siitä voi seurata, jos et muista tehdä digivirastoon tai postiin muuttoilmoitusta? Sitten joututaan maksamaan vuokraa, vaikka sinä jo muutunut. No niin, joo, jos se on niin kuin väestörekisterissä, mutta se on ehkä sitten irti sanoa vuokrasopimus. Joo, mutta miten postille käy, jos et siirrä? Postit menevät vähän osoitteeseen. Niin, eli se on ainakin yksi sellainen tärkeä asia, että jos sä haluat, että sun laskut, en tiedä onko sulla paperilaskuja tai muita, niin täytyy tehdä. En tiedä, tuleeko siitä sakkoa, täytyykö maksaa, jos olet rekisterissä pitkään väärässä osoitteessa, mutta ainakin postit menevät väärään paikkaan. Niin. No entäs toi muuttoilmoitus? Voivatko kaikki tehdä sen internetissä? Missä voit tehdä muuttoilmoituksen? Postisovellus, minä luulen. Postin sovelluksessa voi tehdä tai sitten digiviraston nettisivuissa voi tehdä, mutta voiko ihminen, jolla ei ole suomalaista pankkia tai henkilötunnusta, voiko tehdä ilmoituksen postin sovelluksessa tai internetissä? Tiedätkö?
Mä luulen, että se ei ole mahdollista, koska ihminen täytyy, ihmisellä täytyy on henkilötodistus. Joo, täytyy olla niin kuin vahva tunnistautuminen, strong identification. Sun täytyy jollain tavalla pystyä todistamaan, että jos sä olet Euroopan unionin alueella, niin se on, sieltä löytyy paljon mahdollisuuksia. Digivirastossa on aika paljon, mutta sun täytyy jotenkin tunnistautua se, että sä voit tehdä sen muuttoilmoituksen. Mutta nettiin tämän ilmoituksen tekemisessä, siellä on semmoinen pankitunnustus. Joo. Kyllä, joo. Jos on suomalainen pankkitili. Mutta sitten jos ei ole sitä, niin sitten jossain tapauksessa täytyy ehkä fyysisesti mennä käymään tekemään ennen kuin on sitten suomalainen henkilötunnus tai sitten pankkitili. No, täytyykö postiin ja digivirastoon tehdä kaksi eri informaatiota, kaksi eri ilmoitusta? Teitkö sä, Dima, yhden vai kaksi? Mä en tiedä, mutta se on tosi kiinnostava teema minulle, koska minä en tehnyt vielä. Joo, se on ajankohtainen sinulle, koska 2 viikkoa sä muutat. Joo, mutta minä luulen, että tavallisesti Suomessa on tosi helppo tehdä jotakin tästä asiasta, ja mä luulen, että se on mahdollista tehdä vain yksi paikassa. Ilmoitus. Joo, ihan olet oikeassa. Eli kyllä, jos sä teet postin ilmoituksen, se automaattisesti, sä voit, siellä on sellainen klik, sä voit yhden kohdan valita sieltä, että sä informoit molempiin samaan aikaan. Eli yksi ilmoitus riittää, kyllä. Ei tarvi 2 kertaa informoida. Ne synkronoituvat, ne ovat samaa rekisteriä siellä. Ja tässä on esimerkiksi nyt toi, se voi olla, että se on muuttunut nyt ihan juuri vähän aikaa sitten, ei ole ehkä ihan 100% tämän näköinen, mutta postin sivuilla sä voit kirjautua ja sit siellä sun täytyy rekisteröidä sun tiedot ja sitten tossa on toi, että postille ja digivirastolle voi tehdä samalla informaatioformilla. Jos sä valitset vain postille, niin vain posti saa informaation. Jos sä valitset vain digivirastolle, niin sit sä valitset vain tämän. Mut normaalisti se on helppo tehdä 2 yhtä aikaa. Osoitteen muutos. Ja täällä on sit niitä tietoja, mitä siellä tarvitaan. Eli mitä kaikkea voi tehdä siellä esimerkiksi postin systeemissä, niin muuttoilmoitus, jakelun keskeytys, voit stopata, että posti ei tule. Jos olet esimerkiksi 3 kuukautta mökillä tai toisessa osoitteessa asut ystävän luona, sä voit vähän aikaa vaihtaa, että se posti tulee toiseen paikkaan ja sitten voi olla joku erillinen postilaatikko, niin tällaisia asioita sä voit siellä tehdä. Sitten täällä on nämä tiedot, mitä täällä tarvitaan ja sitten mikä on starttipäivä ja sitten siellä on muuttopostipalvelu, määräaikainen postin edelleen lähetys, niin siellä 1 kuukausi on ilmainen. Jos vanhaan osoitteeseen menee jotakin kirjeitä, postia, lehtiä, paketteja, niin 1 kuukausi on ilmainen, jos sä valitset sen tästä.
mutta sitten voit maksaa, jos haluat enemmän. Joo. No, onks muutto Suomessa jotenkin erilaista kuin muutto sun kotimaassa? Onko sama asia vai täytyykö Suomessa muistaa erilaisia asioita kuin sun kotimaassa? Mitäs? Ehkä Veera, sulla on myös. Ei ole kauan aikaa, kun sä muutit viimeksi. Se on eri asia, koska Venäjällä ei tarvitse tehdä joka kerta sähkösopimus. Ja vai ei tarvitse, ei ole pakko ilmoittautua osoite. Ahaa. Okay. Että vaihtaa osoite. Ahaa. Ei ole pakko. Venäjällä on vähän helpompi. Ei ole kaikki kehitty kuin Suomessa. Tarkoitatko, että ei ole ehkä digitaalisia systeemejä niin paljon? Tai... Joo. Sillä on vähän ehkä perinteisempi. Perinteisemmät semmoiset, ei ole kaikki digitoitu tai niin moderneja. Joo, kyllä. Ei ole modernia. Joo, eli mennään enemmän paperiperiaatteella ja pystyy hoitamaan sitten toimistossa asioita. Voi olla näistä, mutta vain järjestelmä on tosi eri. Okei, joo. Entäs, joo, kiitos Veera. Entäs Tao, onko erilaisia? Onko muuttaminen erilaista? Joo, olen asunut Suomessa yli 20 vuotta ja olen muuttanut Kiinassa. Mutta minusta se helppo nykyään. Kuitenkin helposti löytää tämmöinen ihmisiä katolta vai mistä vain se muuttuisi miestä. Sitä vain muutetaan. Muutaminen tietää. Onko sun mielestä muuttaminen kallista? Suomessa ehkä. Mutta koska tämä muutus miestä tai firmaa, niin virallisesti pitää ilmoita, että pitää hakea työvoimaa. Mutta Kiinassa vain niin helposti saada jostain. Tai kaveria tai ystäviä. Tämä kaikki tuli auttamaan. Tai perhe yleensä, joo. Joo. Se, kyllä mä luulen, se vähän riippuu tilanteesta. Että Suomessakin varmaan tosi paljon, koska muuttofirmat on tosi kalliita. Jos sä tilaat muuttopalvelun, niin... Nyt kun esimerkiksi mä muutin viime vuonna 6 kertaa, niin se on ihan kuinka monta 1000 euroa se olisi, jos en olisi saanut apua jostakin. Et nyt toivon, että saan myös jonkun kaverin auttamaan sitten, kun tuossa vuoden vaihteessa täytyy muuttaa. Mutta joo, se on ehkä Suomessa elämän rytmi on sellainen, että aika... On ehkä vaikea organisoida ihmisiä, että ei ole vapaita ihmisiä niin usein, että täytyy ainakin aikaisin tietää. Joo, työvoima on kallista ja sitten Kiinassa ikäiset työvoima on niin halpaa. Sinne helppo löytää työntekijöitä. Halpoja työntekijöitä. Joo. Kyllä.
Se on varmasti kaikki, mitä täytyy tehdä, organisoida, niin maksaa ihan hirveästi täällä. Että se on varmaan ihan totta. Onko Dima, haluatko, kiitos Tao, haluatko lisätä, onko sun kotimaassa erilaista muuttaminen normaalitilanteessa? Joo, minä voin sanoa, että esimerkiksi kotimaanissa on tosi halpa muuta, kun sinun täytyy pyytää yhtiöauta sinulle, mutta jos sinun täytyy muuttaa Suomessa ja sinä voit auttaa yhtiöstä, se on tosi kallis. Ja minä olen asunut Suomessa yli 7 vuotta ja olen muuttanut 5 kertaa ja koko kerta minä muutin itse tavallisesti minä vuokran pakettiauto ja sitten minä pyytin minun ystävien auta minulle ja se on ei tosi helppo, mutta minä voin järjestää kaikki ja sitten se on koko päivän ja se on valmiiksi. Voi sanoa, että päivässä se on niin kuin valmiiksi, jos sä teet sen päivän aikana, niin mä voin valmistaa kaiken päivässä. Kaikki tulee valmiiksi päivän aikana. Joo, kyllä. Sulla on myös tosi paljon muuttoja, jos sä oot 7 vuotta asunut ja 5 muuttoa, niin se on melkein joka vuosi täytynyt muuttaa. Joo, se on totta. Asuntolaina vai vuokrasopimus? Kiitos Dima tuosta edellisestä. Puhutaan vähän, että kumpi on parempi? Haluaisitko sä mieluummin ottaa oman asunnon takaustaa oman asunnon vai tykkäätkö enemmän asua vuokralla? Onko se sun kotimaassa tärkeää, että on oma asunto vai onko se ihan tavallista, että ihmisillä on vuokra-asunto? Minkälainen ideologia sulla on tai miten sä ajattelet sitä, että Suomessa normaalisti kenelläkään ei ole mahdollisuus, no varmasti on joku, joka voi ostaa asunnon käteisellä näin vaan, mutta normaalisti se on aina niin, että sä otat asuntolainan ja sitten ostat asunnon. Vaikka sä olisit säästänyt monta vuotta, niin jonkinlainen laina normaalisti täytyy ottaa. Niin mitä ajattelette, onko oma asunto vai sitten vuokra-asunto parempi? Ja miksi? Ehkä Veera voit kommentoida ensin. Mitä sä ajattelet? Joo. Minä luulen, parempi on oma asunto. Jos se on lainassa, tarvitsee maksaa pitkä aika lainaa. Mutta kun laina on loppunut, sinulla on oma kotitalo.
En tiedä suomeksi, kun sinulla on esimerkiksi raha ja auto ja asunto, omaisuutta, kun sinulla on omaisuutta. Omaisuus, joo. Joo, niin onko se sitten, onko, tuoko se turvallisuutta vai? Joo. Siinä voi ajatella, että se tuo turvallisuutta, mutta sitten sinä olet myös vastuussa, jos jotakin tapahtuu, niin sitten sinun täytyy hoitaa sitä omaisuutta. Oma kotitalossa voi olla tehdä, miten sinä tukat ja remontoita, miten sinä tukat. Vuokrasantossa ei ole. Joo, sulla on vapaus tehdä. Joo. Ja myös kukaan ei voi sanoa, että hei hei, vuokrasopimus loppuu. Joo. Entäs Tao, kannatatko sinä omaa asuntoa vai vuokra-asuntoa? Oma asunto, jossa on rahaa tietysti. Ahaa, joo. Joo, tämä ikä, koska minä olen kiinalainen. Kiinassa asunnon omistaminen on yksi tärkeistä sosiaalisista statuksista. Mm-hmm. Mä kirjoitan tähän näin, että sosiaalisen statuksen luojista, semmoinen tekijä, joka luo sitä sosiaalista statusta. Joo. Eli se on aika tärkeä asia siellä sitten monessa mielessä. Joo, varsinkin pojalle. Sitten ilman asunnon omistamista ja ilman sitä, sitä ei vaikea saada naista. Okei. Ikä se on se perus, tämmöinen tuuva. Joo, joo. Tuo. Niin. Onko se sitten todellinen turva, että jos jotain tapahtuu, niin tuleeko siitä sitten oikeasti turvaa vaimolle? Niin, se juuri sitten, jos ihmisille ei ole rahaa, niin miten? Se niin. Suomessa on tämmöinen asumistuki ja kaikki tukia, niin. Mutta Kiinassa ei ole tukia. Joo, joo. Miten? Se, jos ei ole rahaa, jos ei pysty tekemään työtä. Joo, joo. Eli se tuo perusturvaa, koska sosiaalijärjestelmää ei ole, tai ei ole samanlaista sosiaalijärjestelmää kuin Suomessa. Mä luulen, että ehkä sen takia Suomessa ei kaikki, monet haluaa omistaa oman asunnon tai talon, mutta se ei ole ehkä sellainen, joka luo sitä statusta. Monet tosi rikkaat ihmiset asuvat vuokralla ja voi olla, että heillä on asuntoja, mutta ne voivat olla sitten, he voivat vuokrata niitä sitten taas eteenpäin. Että se ei ehkä ole sellainen niin tärkeä asia. Se voi olla tärkeä asia, mutta ehkä niin paljon tärkeä asia kuin Kiinassa. Joo. Se system on niin erilainen. Tai joo. Se vain niin tärkeä. Vaikka minua pitäettiin ihan kauheana, köyhänä, koska mulla niin vähällä jäällä, mulla ei ole asuntoa. Sitten se heillä niin järkyttävä asia. Joo. Se voi olla, että se on hyvin erilainen se ajattelutapa siinä. Että kukaan Suomessa ei ajattele, että se on jotenkin kauheaa, jos vanhalla ihmisellä ei ole asuntoa, että se oma asuntoa. Joo, hyvä. Okei, kiitos. Entäs Dima? Mitä mieltä sä olet? Minä olen sitä mieltä, että se on parempi olla omistaja, mutta se riippuu on monta asioita. Esimerkiksi tärkein on millainen pankkilainakorko
Nykyään esimerkiksi pari vuotta sitten lainat korko oli jopa alle 1%. Ja silloin oli tosi hyvä aika ostaa omakotitalo. Esimerkiksi, koska jos perheellä on kaksi tai kolme lapsia, esimerkiksi sinulla perheellä täytyy vuokra tosi iso asunto ja hinta on korkea ja hinta vuokrata ja laina maksa on melkein sama. Joo, tässä tilanteessa minusta. Joo. Mutta nyt kun korko on tosi korkealla, se ei mahdollista ja vähän hullu ostaa omakotitalo. Ei ole ehkä niin viisasta. Ehkä kannattaa odottaa vähän aikaa. Joo, minä toivon, että 2-3 vuotta sitten korko tulee takaisin. Korot noin 1%. Joo, tippuvat tai putoavat 1%. Ehkä. Toivotaan, että näin tapahtuu. Joo, nyt voi olla, että ei ole ihan paras aika. Mä itse myin, mulla oli vanha omakotitalo, oli yli 20 vuotta, 25 vuotta. Mä myin sen viime kesänä ja siksi muutin monta kertaa ja mietin ihan samaa, että onko viisasta ostaa nyt mitään, että nyt mä asun vuokralla, koska en tiedä, missä mä haluan asua sitten. Ehkä on hyvä ihan samalla tavalla odottaa 2-3 vuotta ja katsoa sitten, että pitäisikö ostaa. Mutta mä oikeastaan nautin siitä, että ei tarvitse olla itse vastuussa nyt asunnosta. Ei tarvitse tehdä remonttia ja vanhassa omakotitalossa on aina tosi paljon vastuita ja aina täytyy tehdä remonttia ja hoitaa. Joo. No, tässä on vähän fraaseja, jos kysytään tai jos sä haluat ostaa tai vuokrata asunnon, niin mitä kaikkea sä kyselet sieltä, jos se on kerrostalo-osake, niin voi olla, että sä haluat tietää saunavuoroista, onko autopaikka, sähköpaikka autolle, onko tässä taloyhtiössä vara-avaimet tai pesutupa, onko siellä pesukoneelle liitäntä vai täytyykö sun tehdä vähän remonttia siihen ja kuuluuko netti joko vuokraan tai onko taloyhtiössä netti. Nykyään aika monessa talossa on ilmainen netti sisältyy. Ja onko siinä, jos on vuokra-asunto, niin kuuluuko autopaikka vuokraan vai täytyykö sun vuokrata se? Monenlaisia kysymyksiä. Tuleeko teille mieleen jotakin, mitä teidän mielestä on tärkeää kysyä ennen kuin muutat uuteen asuntoon? Tässä on paljon kysymyksiä, mutta onko vielä lisää jotakin? Mikä on sulle tärkeää? Tuleeko Veera sulle mieleen? Mitä haluaisit kysyä?
tai onko tässä listassa joku sellainen kysymys, mikä on sulle tärkeä? Joo. En tiedä. Onko täällä wifi? Wifi? Mm. Joo. Onko se on nykyaikainen asia. Joo, onko sulla ilmainen wifi? Kuuluuko? On. Joo. On. Kuuluu. Se on vain hidas. Joo. Joo, se on usein 10 megan wifi voi olla ilmainen ja sitten jos sä haluat ekstra nopeaa, mutta joo. Pieneen kyllä. Käyttöön se riittää. Joo. Joo, voi olla saunavuorot. Onko täällä saunavuoro? Mm. Joo. Onko teillä? Hyvä. Se on hyvä raskan tuon jälkeen mennä saunaan. Joo. Ja se riippuu tosi paljon systeemistä ja talosta, mutta mulla on täällä, missä mä nyt asun, niin sisältyy 4 kertaa kuukaudessa on ilmaiset saunavuorot ja voi applikaatiolla varata sen saunavuoron, niin se on aika kätevä. Joo. Se on kiva, kun ei ole omaa saunaa. Joo. Minulla on, minä voin ilmaiseksi mennä saunaan 1 kerta viikossa. Okei, okay. Joo. Onko se lenkkisauna? Lenkki. Onko se privatti sinun perheelle vai onko se sellainen yhteinen sauna? Yhteinen sauna. Joo, se on varmaan, joo, mä luulen, että sen nimi on lenkkisauna, se on aika monessa paikassa. Joo. Eli joo. Kerran viikossa on ilmainen. Joo. Joo. Jos haluan vielä mennä saunan, tarvitsee maksaa 7 euroa. Joo, joo. 7 euroa joo. Kuukaudessa. Joo, kuukaudessa voi olla. En muista. Joo, joo. Kuuluuko teillä autopaikka? Täytyykö maksaa autopaikasta? Maksaa autopaikka. Minulla ei ole autopaikka, koska minulla ei ole autoa. Joo, ei tarvi silloin. Joo. Joo. Mm. Joo. Entäs jos Tao muuttaisit nyt, jos ymmärsin oikein, niin et ole just nyt muuttamassa, mutta jos nyt muuttaisit, niin mikä sulle olisi tärkeää, mitä sä haluaisit selvittää ennen muuttoa? Joo, minä kysyisin, saaliko huoneessa tai saaliko jo asunnossa lämminkiä jää? Mm. Millaisia lemmikkejä saisi olla? Joo. Onko sulla lemmikki? En ole. Ehkä minä haluaisin hakea. Joo. Tulevaisuudessa. Joo. Se on, jos on vuokra-asunto, niin sitten ne kyllä kysyy. Aika monet kysyy sitä lemmikkiä, mutta sitten jos on oma asunto, niin sitten ei tarvi ehkä sitä miettiä. Mutta joo. Mulla on 2 mökkiä, joita mä vuokraan, ja niissä mökeissä molemmissa, niin siellä on sellainen, että jos tulee lemmikin kanssa, niin sitten pitää maksaa pieni lisämaksu. Et saa olla lemmikki, mutta sitten myös lemmikki maksaa pienen, tosi pienen vuokran siellä. Hmm. Joo, olisiko muuta, mitä haluaisit selvittää? Sitten minkälainen vakuutus minun pitää ostaa asunnolle? Mm, mm. Joo, millainen vakuutus pitää ottaa? Nykyään on varmaan pakollinen melkein kaikissa
ainakin siellä, kun katsoo vuokra-asuntoilmoituksia, niin melkein kaikissa on, että on pakko ottaa kotivakuutus. Oliko onko Veera tai Dima, onko teillä kokemusta siitä? Tarviiko olla vakuutus? Onko se pakollinen? Ei. Aha, sulla ei. Ei. Joo. Joo. Entäs Dima, onko vakuutus pakollinen? Mitä se tarkoittaa pakollinen? Onko se niinku compulsory? Pakollinen, pakko ottaa. Minä en ymmärtänyt. Anteeksi. Että jos esimerkiksi minulla on tässä asunnossa, missä minä nyt asun, niin en saa muuttaa, jos minulla ei ole kotivakuutusta. Eli mun täytyy ottaa kotivakuutus. You must. Niin. Joo. On pakko, joo, ymmärsin nyt. Joo. Joo, tässä asunnossa minun täytyy ostaa vakuutus. Joo. Ja minä ostin, mutta se ei ollut kallis. Se oli alle 200 euroa vuodessa. Joo. Mulla on pakollinen kotivakuus. Se on pakko olla. Sinun täytyy ottaa. Mulla on ihan sama ja tiedän, että tosi monessa paikassa on pakko ottaa. Joo. Kuuluuko sulla, Dima, internet, autopaikka? Mitä palveluja sun asunnossa on? Joo, minulla on autopaikka, mutta ja minä en osta autopaikkaa. Onko siellä hyvä ilmainen paikka, mihin voit parkkeerata auton? Se on ilmainen, mutta jos minun täytyy esimerkiksi lamettaa auto talvella, minun täytyy maksaa sahko. Joo. Sahko kulutus. Joo. Se on totta, joo. Joo, lämpäri. Joo. Hyvä. Onko Dima sulla jotakin kysymyksiä, mitkä olisi sulle tärkeitä tässä? Joo, esimerkiksi minä haluan kysyä, kuinka vanha talo on esimerkiksi. Ja se on tärkeää minulle, että onko talo tehty puita tai betoni tai konkreetti. Se on tärkeää minulle. Joo. Minusta se on tärkeää, kun ihminen haluaa ostaa omakotitalo. Se on tärkeää, koska jos minä tiedän Suomessa noin 80 puita talo. Joo, onko se puu ja vai mä betoni? Puu tai betoni. Ja mä olen ihmeistän, kun tiedän tästä, koska minun kotimaassa on melkein koko talo on betoni. Kumpaa sä haluat? Joo, mikä sun mielestä on parempi? Tykkäätkö puutalosta vai betonitalosta? Minusta se on
se on helppo, että betoni on parempi. Mm. Joo. Tuossa on, jos esimerkiksi, no mä asuin aikaisemmin Lahdessa, siellä on paljon puukerrostaloja ja ne on kyllä tosi ihania, koska ne on hiljaisia. Tosi, se on hiljainen materiaali, että vaikka sulla on naapureita siellä, niin se on tosi hiljainen se talo. Ja ei kuulu, kun sä kävelet siellä, niin äänet eivät kuulu samalla tavalla kuin betonitalossa. Joo. Sit ja betonitalot kestävää, joo. Jos minä muistan oikein. Se on ihan oikea sana. Kestävät pidempään, ehkä. Betonitalot kestävät pidempään, joo. Ja sitten just jos on esimerkiksi vesivahinko ollut, niin mä ainakin haluaisin, jos mä ostaisin talon, niin varmasti kysyisin, mitä remontteja on tehty. Ja normaalisti siitä löytyy historia. Ja ettei ole vesivahinkoa, jos siellä on. Mitä se on se vihreä, joka tekee allergiaa ja astmaa, jos asunnossa on esimerkiksi pesukone menee rikki ja paljon vettä menee lattialle. Ja happe. Oikea kirjain, H-lla alkaa, mutta toinen kirjain on H-O. Mitä se on? Ja Home. Joo, sä olet ihan, sä muistat oikein, mutta vähän täytyy tarkentaa. Eli homevaurioita, että jos siellä on, tulee astmaa tai jotakin hengitysprobleemia, niin se on aika paha juttu. Mulle myös tosi tärkeää olisi tarkistaa, millaisia naapurit ovat. Et minä haluaisin, että minä saan nukkua rauhassa. Joo. Hei, me aloitettiin tänään vähän myöhemmin. Haluatteko te mennä jo nukkumaan vai haluatteko te vielä tehdä yhden tehtävän ennen kuin lopetetaan? Onko teillä myöhä jo? Mä haluan tehdä yksi vielä. Yksi vielä. Tehdään tehtävä. Yksi pieni. Joo. Joo. Ainakin. Joo, tässä on muistilista. Ja mitä täytyy muistaa, mutta tämä on aika kiva. Tämä on jostakin vuokraussivulta, että mitä täytyy muistaa tehdä. Eli mä näytän vaan, että jos ainakin Dima voi tarkistaa tästä, että minkälaisia asioita, mä laitan vaikka tuohon chattiin, niin tarkista, että oletko muistanut varmasti tehdä kaikki, mutta irtisanominen, muuttoilmoitus, vakuutukset, ilmoitus isännöitsijälle ja sitten se on ikävä juttu, täytyy siivota. Täällä mun nykyisessä asunnossa tulee peruskorjaus, eli täysi remontti, niin mä toivon, että ehkä ei tarvitse sitten tehdä isoa siivousta, kun muuttaa pois, mutta katsotaan. Tuolla on ihan hyvä lista. Otetaan muutama tehtävä. Ja täällä on paljon tilanteita, mutta vieläkö Veera ehtii jatkaa? Onko sulla vielä hetki aikaa? Vesi sopimus. Joo, eli tehtävä on, mitä sä puhut. Mä olen nyt vesilaitoksen virkailija ja sä haluat irtisanoa vanhan vesisopimuksen tai sitten tehdä uuden vesisopimuksen. Niin mitä sä puhut? Mitä sanot? Moi. Tässä on Vera. Minä haluaisin, minulla on sopimus, minä haluaisin irtisanoa, koska se on
Se on loppu. Tai koska mä muutan. Joo, se on koska minä suunnittelen muuttua uuden paikan. Ja haluaisin aloittaa uusi sopimusta. Ja voisitko lähteä minulle sähköpostitse uusi tietoja. Joo, voisitko lähettää mulle sähköpostitse uudet tiedot? Joo, eli ehkä uuden sopimuksen tai irtisanomisen. Mä luulen, että sun täytyy tehdä se kirjallisesti. Vesisopimus. Joo, täytyy ehkä lähettää sähköposti. Joo, mä luulen, että en ole ihan varma, koska en muista enää, miten se oli. Mut joo, hyvä. Kiitos. Kiitos. Entä Tao, nyt sä olet tekemässä sähkösopimuksen tai irtisanomassa sen. Ja nyt aika ajankohtainen asia, koska sähkösopimukset ovat aika kriittinen asia ollut viime vuonna, niin monet ovat varmaan tehneet uuden. Voit ehkä kysyä jotakin. Joo. Moi. Olen uusi asukas täällä alueella. Ja haluaisin tehdä sähkösopimuksen teidän kanssa. Ja onko teillä jotakin alennuksia? Onko teillä jotakin etuja? Miten sanotaan? Onko teillä tällä hetkellä jotakin tarjouksia? Okei. Okay. Joo. Mitä vielä voisit kysyä? Tiimalla oli ainakin yksi hyvä idea, että jos haluat seurata sähkön kulutusta, niin miten sä voisit seurata sitä? Joo, miten minä saan parhaat, mitä tarjoukset? Voi olla näin. Jos minä irtisautun vähän sitä sähköpostikseen toisen tämän sähköyrityksen. Teistä. Joo. Tota, se on ehkä sana siihen olisi niin kuin kilpailuttaa. Joo. Se mun mielestä on sellainen palvelu itse asiassa. Mä voin nopeasti katsoa, että niin kuin kilpailuta sähkösopimus. Se on. Otetaan toi pois, toi on tuolla tiellä, niin tossa sähkön hintavertailu, niin en mä tiedä tuleeko tästä parhaat tulokset, mutta tää on ainakin yksi, missä sä voit kilpailuttaa sen. Teitkö Dima tämän? Kilpailutitko vai valitsitko? Minä olen nähnyt tästä. Tältä sivulta. Joo. Jos mä muistan oikein, niin mä kans katsoin viime vuonna monta kertaa tätä, kun mun isällä ja äidillä heillä oli sähkölasku, oliko se 1500 euroa kuukaudessa, niin selvitin heille vähän sähköjen hintoja, että se oli ihan hirveä omakotitalossa sellainen määrä. Joo, mutta Dima, sä sanoit tuosta sähkön kulutuksesta yhden asian, niin mitä voisi kysyä? Mitä vielä voisi kysyä, kun tekee koko? Miten seuraat sähkön kulutusta? Minä en tiedä, mitä seuraat. Follow, how you follow, how much you use electricity? Se on tosi helppoa, kun sinä käytät sovellusta. Joo. Ja miten sä kysyt tästä, jos sä soitat eri sähköfirmoihin? Joo, ymmärsin.
Joo. Minä haluaisin kysyä, onko se mahdollista seuraa minun sähkön kulutusta, koska minä en tiedä, miksi minä sain niin korkea lasku. Joo, korkean tai ison. Joo. Ison laskun, joo. Joo, joo, kyllä. Joo, hyvä, kiitos. Mä kysyin Dimalta, kun Dima just sanoi tuosta applikaatiosta, niin no, palataan takaisin sinuun, niin haluaisit sä kysyä erilaisista pörssisähköstä tai sitten jostakin erityyppisistä sähkösopimuksista jotakin vielä, että sä haluat, totta kai sä haluat erilaisia tarjouksia, mutta haluaisit sä tietää lisää esimerkiksi tästä? Joo, pörssisähköstä minä en tiedä yhtään mitään. No haluaisitko kysyä? Pitkäaikainen, jos voi pörssisähköhennasta. Pörssisähköhinnasta, onko se erilainen sähkö? Joo, joo. Se pörssissä olemassa hinta, onko se kilpailevaa hinta? Joo, joo. Onko pörssisähkön hinta erilainen? Mulla on pitkäaikainen sopimus ja mä haluaisin ehkä tietää. Joo. Miten sä pyydät lisätietoja vielä? Haluatko lisätä jotakin? Onko se pörssisähkö? Onko se monta tämmöinen sähköyhtiöstä? Vai se on yksi? Niin, tai se on sellainen, että se vähän vaihtelee. Okay. Että se vaihtelee tilanteen mukaan. Että puhutaan... Mm. Että se voi minkälainen sähkösopimus mulla on? Minä en muista enää mitään. Niin, joo. Se mutta on... Tavallinen. Niin. On olemassa tavallinen sähkösopimus ja pörssisähkösopimus? Tai joo, no jos katsotaan, me voidaan katsoa vaikka, mistäs me katsottaisiin sähkösopimus. Jos me katsotaan jostakin, tuossa on toi Fortum, ei katsota sitä nyt. No tuossa on ehkä Vattenfall, mikäs täällä olisi Keravan Energia. Mulla oli toi Nordic Green Energy, oli ainakin yksi, mitä mä katsoin. Mutta voidaan me katsoa ehkä tuosta Heleniltä, että minkälaisia sopimuksia täällä on. Ja näitä voi vertailla. Eli tänne aina syötetään, että asutko kerrostalossa ja minkälainen lämmitys on. Tuossa on kiinteähintainen, eli sama hinta. Joo, aina. Mulla on tämmöinen, okei. Okay. Kiinteähintainen. Joo, joo, mä luulen aika monellaan. Jos sulla on vanha sopimus, niin se on varmaan ihan hyvä. Siinä se eri, jos minä haluan, voinko minä muuta tai kannattaako minä hakea. Niin, kannattaa, en usko, että sun kannattaa vaihtaa, okay. Mutta voi tietysti pyytää tarjouksen ja kysyä, mutta mä luulen, että vanhat sopimukset ovat parempia kuin nämä nyt uudemmat. Tuossa on fiksu sähkö ja perussähkö ja sitten tässä on se pörssisähkö, että se voi olla joskus halvempi, mutta sitten se voi olla kalliimpi joku toinen kuukausi, että se vaihtelee. Ympäristösähkö sitten, jos haluat olla ekologinen, niin täällä on tosi paljon erilaisia vaihtoehtoja. Haluatko Dima suositella jotakin, mikä sun mielestä on paras sopimus? Kiinteä hinta. Minusta paras on pitkäaikainen 23 kuukaudetta. Joo. Se on paras minulle. Joo, joo. Se on turvallinen ehkä. Joo.
Mutta se on, jokaisen täytyy, se on vähän eri asia eri asunnossa ja eri tilanteessa, että se täytyy katsoa. Tuossa oli linkki muuttoilmoitukseen ja sitten täällä on, otetaanko me vielä Dima sulle kotivakuutus? Mitä sä olet nyt varmasti jo tehnyt tämän, mutta ja teit ehkä internetissä vai soititko puhelimella? Minulle se on parempi internetissä. Joo, nyt ei. Nyt jostain syystä internet ei toimi ja sun täytyy soittaa minulle. Minä olen virkailija. Mitä puhut? Joo, moi. Minä haluaisin kysyä, onko se mahdollista saada kotivakuutuksen juuri minä muutin uuden asunnon ja minun täytyy ottaa vakuutus. Voisitko kertoa, mitä palvelu ja hintaa sinulla on? Joo, eli voisitko kertoa, mitä palveluja, kun puhutaan vakuutuksista, niin siellä on hyvä sana sellainen, että mitä se kattaa, what it covers, mitä se kattaa. Toi on nyt vähän ehkä, näkyy huonosti tuossa, että mitä vakuutus kattaa, mitä se kattaa, mutta mitä palveluja siinä on ja mikä hinta. Joo. Mikä on, Dima, oma vastuu? Oma vastuu on, kuinka paljon rahaa minun täytyy maksaa, kun jotakin tapahtui. Joo, se ja oma kaikki osuus. Kaikki muut on... Kauhe, I don't remember. Katta. Yhtiö. Joo. Vakuutusyhtiö kattaa muun. Kyllä, eli se sun oma hinta. Ja sitten siellä on sit jotakin... Korvaus. Korvaus on se raha, mitä sä saat. Joo. Ja tää on se to cover. Joo. Ja sitten mä ehkä haluaisin kysyä vielä, että mikä ei kuulu korvausten piiriin, eli mitä se ei kata, mitä se vakuutus ei kata. Joo, hyvä. Mä luulen, että täällä olisi vielä paljon puhuttavaa, mutta nyt mä luulen, että on aika lähteä ehkä lepäämään. Sitten toivotan Dimalle onnea uuteen asuntoon ja sitten... Puhutaan ehkä joskus toisen kerran. Täällä on vielä mielipiteitä tai muuta, tai jos haluat itse harjoitella, niin puhutaan toisen kerran. Oikein hyvää viikonloppua teille ja kiitos, kun kärsivällisesti jaksoitte odottaa hetken aikaa. Kiitos samoin. Kiitos paljon tunnista samoin. Kiitos, hyvää viikonloppua. Moi moi. Kiitos, hei. Hyvää viikonloppua. Moi moi. Thank you.